homma aloittaa. Saada tikkajuttu toimimaan. Ja kaikki muut tuon pysäköintiin, koska se on kaikkein tärkein meillä. Sillä tavalla, että jengi ajaa pyörässä, näytetään, että on jätkiä tarpeeksi, niin silloin se lähtee toimimaan. Tervetuloa Motorpalle. 20 vuoden jälkeen voidaan sanoa joidenkin osalta, mutta ei läheskään kaikki. Motorpahan on Helsingin seudun moottoripyöräilijöiden, helsinkiläisten moottoripyöräilijöiden ensimmäinen koti. Toinen koti on se, missä käydään koisaa. Tänään täällä Motorpalla voi tietysti moottoripyöräilyn ympärillä tehdä melkein mitä vaan. No, mutta ei tietysti ihan kaikki, okei. Tai sitten ainakin sivumaan. Kaiken kaikkiaan viihtykää omassa liemessänne täällä. Moottoripyöräilijöillä on yleensä sellainen taipumus, että kun 2 moottoripyöräilijää on yhdessä, niin heti alkaa olla hauskaa, kun on enemmän, niin on vielä mukavampaa. Tervetuloa Motorpalle! Mopedi tiekuljettajaa ujotteluradalla, mukin poiminnassa lankulla ajolla. Käsittääkseni siellä on Erjo Mattia, joka jälleen paras palkitaan jollakin sopivalla tavalla. Kaiken kaikkiaan ilmeisesti asiaan kuuluvalla tavalla. Miten se on, Herlevi, oliko näin? Joo, sanoo Herlevi, näin on. Niin, ja siellä tosiaan sisätiloissa on sitä näyttelyä ja siellä on vähän tarjoilua, makkaranmaisto paikalla, liekin loimua. Nettin kuluttua on hiilos sellainen, että siellä kyllä hamppari käydä erikoisella tavalla kyllä lämpiä ja maistuu. Varsinkin kun se on muutaman kerran pudotettu kantaa. Muutama vanha motkari, tämmönen istun veteraanimoottoripyörä, pari Jaavaa, Maiko, siellä oli ainakin, jotka ovat saatettu sen aikaiseen asuun, kun nämä moottoripyörät on olleet periaatteessa uusia. Eli se aikahan oli silloin, kun meidän faijat kävi riiulla ja ensin sotkivat Jaavaa käyntiin ja sitten sotkivat ja taas sotkivat Jaavaa käyntiin. No niin, kokeneita moottoripyöräilijöitähän tänne kertyy yhä enemmän ja enemmän. Ja tosiaan kannattaa nyt sitten käyttää näitä Torpan hyviä palveluita hyväkseen. Tälläkin erää tutustua tähän Veikko Kantola, toinen paineikas suomalaismoottoripyörä. Oi että. Nyt on vuosia aikaa. Kyllä oli hauskaa. Oi. Oi. Mä olin pelin yllättynyt. Näin, tervetuloa Molaterin Heikka Torpalle jälleen kerran. Moi. Oi. Hala. Tässä on meidän järjestä siihen teidän verressä. Mä lähden vähän virastokin puolesta. Ja Heikka Molater, terve, kuis käsi käy? Kyllä se vaan käy. Niin kuin miksikään muuttunut, mutta porukka on nuorentunut ja se on hieno asia. Joo, oikein Heikka. Ja tossa kuulin äsken, että sä tulit tänne tuolla ajoneuvolla, niin sä olit pitkän aikaa kehunut, että on hirveän hyvä moottoripyörä matkustaa. Se oli minustakin yllättävää. Nimittäin sivuvaunu yleensä ei mene noin tasaisesti kuin tuo äsken. Se onkin tämmönen hyvä Kantola Veikon nelipyörä sivuvaunu. Joo. No niin, tervetuloa Heikka. Kiitoksia. Moottoripyöräilijät, käyttäkää nyt tosiaan hyväksynne Torpan 20 vuotta palveluja, eli
Hamparikäyrää voi tuolla grillaa muina miehinä liekit loimuaan. Männylat voi raakka, siellä on nuotio lämpöisenä. Sisällä on melua, riippua mitä melua siellä onkaan. Tikan heittokilpailu on käynnistymässä. One-streamarin kalustoa saa koeajaa. Mopokoulutusradalla voidaan edelleen ajaa mopoilla ja tutustua tuohon koulutusohjelmaan. Täällä on nuorisoasiainkeskuksen tärkeitä ihmisiä paikan päällä ja heillä on jotain mielessään ja passissaan ja ajatuksena tämä motorpa. Minä luovutan puheenvuoron nyt nuorisoasiainkeskuksen ihmiselle, olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Joo, me nuorisoasiainkeskuksen henkilöitä, jotka tässä olemme, haluamme toivottaa erittäin paljon onnea 20-vuotiaalle motorpalle. Mä olin itse myöskin vuonna 1973 tässä touhussa jonkun verran mukana. Näille sanoilla me luovutamme tämmöisen pienen lyhdyn, joka luo sitten tätä uutta valoa uudelle taipaleelle tänne, uudelle 20 vuodelle. Onneksi olkoon. Kiitoksia, kiitoksia. Veikko Kantola on valtiovarainministeriön hetkinen, jos se oikein meni, rahoitusjohtaja. Ja Veikko Kantola vastaa ulkomaan lainanotosta. Ja myös kotimaan lainanotosta. Juman kauppu Hannisella aikaisella muisti, kaikki nämä tittelit meni oikein. Ja Veikko Kantolalla on myös torpalle tärkeää sanottavaa. Ja iso ruskea kirjekuori selän takana saattaa olla sitä, että hänellä on myös jotain annettavaa. Ole hyvä, Kati. No, kiitos. Kaikkien näiden moottoripyörävuosien jälkeen niin myös tuonne maailmalle näytti tuo kantautuvan tieto siitä, että allekirjoittanut näiden muiden puuhien ohella aina tätä tuo pyöräpuuhaa on myös harrastanut. Ja kävi niin, että tässä viime syksynä, kun Suomen valtio teki siihen mielessä suurimman yksittäisen ulkomaisen lainansa, joka oli 2 miljardia dollaria, eli noin 10 miljardia markkaa, niin laina meni pirun hyvin kaupaksi tuolla markkinoilla. Niin kansainvälisessä lehdistössä siihen siitä piirrettiin kaikenlaisia kuvia. Eräs englantilainen pääomamarkkinalehti nimeltään Euroweek, heidän sen viikon pilakuvansa oli eräs tämmönen piirros, jonka alkuperäiskappale ojennettiin mulle sen lain allekirjoituksen yhteydessä. Ja koska se liittyy tähän pyöräpuuhaan, niin mä haluaisin oikeastaan kyllä sen tässä ojentaa nyt kerholle tänne sopivaan paikkaan, seinälle asentoksi. Kuka haluaa sen, kuka Perun voisi ottaa ne vastaan? Peru. Tässä tämän kuvan idea on se, että tässä Finland